meidän videoaiheesta mun Ranskan matka. Mä tulin toissa yönä kotiin Ranskasta ja mä olin viikon siellä. Ja se oli siis sellainen koulun projekti. Meitä oli siis täältä Suomesta semmoinen 25 oppilaan ryhmä. Ja viime toukokuussa meillä asui sellainen ranskalainen tyttö viikon. Ja nyt mä menin niille asumaan viikoksi. Mä asuttiin sellaisessa kaupungissa kuin Orléans. Mä en tiedä, miten se lausutaan. Enkä muutenkaan osaa lausua ranskaa, joten anteeksi. Tää perhe, missä mä asuin, niin ne asui jossain pikkukylässä, niin kuin siellä aika kaukana keskustasta ne asui kuitenkin. Siellä oli semmoisia seppoja pikkukyliä, missä ihmiset asui. Lähettiin tiistaina 6. lokakuuta. Lento oli Pariisiin ja sitten sieltä mentiin bussilla sinne Orléansiin. Eli se Orléans on niin kuin 2 tuntia eteläänpäin Pariisista. Sitten ne oli meitä vastassa siellä koululla ja sitten me mentiin vaan kotiin niille illalla ja syötiin. Ja ei siinä muuta ehtinytkään tehdä. Keskiviikkona me sitten mentiin niiden koululle. Ja siellä meillä oli sellainen rehtorin tervetuliaispuhe juttu, ja sitten meille esiteltiin vaan koulua. Ja sitten me lähdettiin koulun jälkeen vielä semmoisella pikkuporukalla, niin sinne Orléansin keskustaan vähän soppailemaan ja kiertelemään. Ja nähtiin sellainen hieno katedraali. Mut siitä päivästä mä en kuvannut videoa. Sitten torstaina me mentiin Pariisiin, eli pelkät suomalaiset oppilaat lähti Pariisiin. Ja bussilla lähdettiin aamulla sinne, ja eka mentiin Eiffeltornille. Se oli paljon isompi, mitä mä olisin kuvitellut, tai että se näytti niin kuin livenä paljon isommalta. Sitten me ajettiin sinne lähelle sitä Champs-Élysées, mä en saa lausua, mutta se ostoskatu. Ja sitten meillä oli vapaa-aika ja me vähän kierreltiin siellä, mutta mä en oikein löytänyt paljon mitään sieltä. Että se oli aika kallista, mutta oli se kiva nähdä. Sitten mentiin semmoiseen Pompidou-keskukseen. Siellä oli semmoisia taidemaalauksia, siellä oli muun muassa Picasso ja semmoisia aika kuuluisia taidemaalareita. Ja siellä meillä oli opastettu kierros sitten. Sitten me lähdettiin takas Orléansiin. Täällä me ollaan. Jää. Yeah. Sekin on perusmesta. Kyllä. Ranskassa. Mä tulin just suihkusta ja mulla on täällä oma huone ja kaikki. Tää on tosi mukava perhe ja me tullaan hyvin juttuun. Ja tää on mun 3. päivä, niin mä oon 2 yötä. Ja me oltiin tänään Pariisissa ja mulla on siis tommonen fish eye objektiivi mun kännykkään. Siksi siinä on tommonen fish eye juttu noissa videoissa. Mut joo, mä menen nyt nukkumaan. Moikka! Perjantaina me lähdettiin sitten semmoiseen kaupunkiin kuin Chartres. Mä en osaa lausua sitä, mutta se kirjoitetaan Chartres. Siellä me mentiin sellaiseen lasimuseoon. Pelkästään suomalaiset oli tälläkin retkellä ja ranskalaiset oli koulussa. Sitten meillä oli vapaa-aikaa. Mä kävin sellaisessa katedraalissa sielläkin. Sitten vaan käveltiin kavereiden kanssa ja siellä oli söpöjä pikkukatu ja se oli tosi söpö kaupunki. Sitten me tultiin takaisin sinne Orléansiin niiden koululle sinne lukiolle ja meillä oli semmoiset esitelmät, eli me saatiin vähän aikaa harjoitella. Me oltiin tehty niin kuin jo Suomessa sellaiset esitelmät ja mä ja mun kaveri oltiin tehty revontulista. Sen piti jotenkin liittyä vähän kemiaan. Tehtiin ne esitykset ja esitelmät siis niille ranskalaisille illalla ja niin kuin englanniksi tietenkin. Sitten mentiin kotiin ja sitten illalla oli semmoiset illan istujaiset tai mitkä liian. Oltiin siellä niin kuin koko projektiporukka, suomalaiset ja ranskalaiset.
hengailtiin ilta ja syötiin semmoista perinteistä ranskalaista raclette. Joku tommonen, siinä oli niinku lihaa ja sit siihen päälle tuli sellaista juustoa. Lasimuseosta. Mielipiteeni on, että Lasimuseo oli erittäin mielenkiintoinen kylsä kokemus. Jep. Loput oli sitten niin kuin vapaita tai silleen, että oltiin ihan perheen kanssa. Eli me mentiin lauantaina sen mun perheen kanssa kahdelle linnalle. Me käytiin eka semmoisella linnalla kuin Champort. Ja siellä se oli tosi iso ja hieno. Ja me käveltiin se silleen ympäri ja semmoinen pikku lenkki tehtiin. Ja se oli tosi hieno. Mä näette noilta videoilta. Sitten me mentiin semmoiselle linnalle kuin Cheverny. Se linna on niinku tunnettu muun muassa siitä, että se on ollut jossain Tintti-sarjassa. Just tiedätte sen Tintti-piirretyn. Siellä oli semmoinen Tintti-museo kanssa, missä me käytiin. Se oli ihan hauska ja ihan hieno linna sekin oli. Ja siinä meni koko päivä, kun käytiin noissa. Ja sitten mentiin vaan illalla KFC:hen syömään. Sunnuntaina me lähdettiin läheiseen kaupunkiin, tai ei nyt ihan lähellä, ajus nyt tunnin varmaan, semmoinen kuin Vendôme. Siellä me käytiin sellaisen näköalapaikalla ja sit vaan käveltiin ympäri sen perheen kanssa siellä. Se oli kans, mun mielestä se oli tosi kaunis kaupunki. Sitten me mentiin tämän perheen isoäidille kylään ja se asui siellä päin jossain ja siellä oli myös sitten muita sukulaisia. Ja ne aika huonosti osasi niin kuin englantia, niin sitten ei oikein pystynyt niiden kanssa juttelemaan muuta kuin sit, kun joku tulkkasi siinä. Mut syötiin siellä jotain perinteistä ranskalaista ruokaa, jossa oli paljon eri lihoja. Sitten me mentiin johonkin pikkukylään, mä en muista sen nimeä, niin kävelemään. Ja mentiin vielä illalla takaisin sinne niille isoäidille, syötiin pizzaa ja sitten me pelattiin ton perheen pojan kanssa jotain eri pelejä pelattiin. Sitten oltiin vasta joskus 10 jälkeen niillä kotona. Siinäkin meni koko päivä. Maanantaina mentiin sit suomalaisten kesken taas pelkästään niin Orleansin yliopistoon tutustumaan. Siellä meille pidettiin jotain kemiaesitelmiä. Oli vähän pihalla siellä, koska en oikein osaa noita asioita. Ja
tai en tiedä paljonkaan kemiasta, niin sitten meillä vaan esiteltiin sitä paikkaa ja sitten me syötiin siellä lounas. Sitten me mentiin takaisin näiden lukiolle ja sitten meillä oli sellainen rehtorin jäähyväisjuttu, että sitten sellainen koktaili, että me syötiin niinku sellaisia koktailijuttuja. Mä en kuvannut maanantaina myöskään mitään videolle. Sitten illalla vaan mentiin niille kotiin ja sitten mä pakkasin ja syötiin ja pelattiin Monopolia. Tiistai-aamuna lähdettiin koululta bussilla 8:00 Pariisiin suomalaisten kanssa ja siinä sitten piti hyvästellä ranskalaiset. Ja päästiin sitten Pariisiin joskus, en muista monelta. Meillä oli siellä vapaa-aikaa, ennen kuin meidän lento lähti siis vasta illalla, niin me saatiin olla vapaasti siellä Pariisissa. Bussi jätti meidät lähelle Moulin Rouge, semmoista paikkaa. Lähdettiin sitten parin kaverin kanssa siihen kävelemään ja me päädyttiin niinku jollekin sivukujille tai semmoisille ihan sika-ahdistaville. Siis siellä oli kaikki miehiä, jotka vaan huoteli kaikkea ja noisia krääsäkauppoja. Ja me haluttiin niinku löytää jotain kivoja vaatekauppoja, joita ei löydetty, koska me oltiin niinku... Siis ei siellä, me ei vaan löydetty sieltä päin, me lähdettiin ehkä vähän väärään suuntaan. Sitten me niinku ei tiedetty enää, missä me oltiin, mentiin Mäkkäriin, että saatiin wifi. Ja sitten saatiin sieltä kartta. Sitten lähdettiin kävelemään. Jouduttiin kysyä apua yhdeltä naiselta. Kyllä me sitten parin tunnin kävelyn jälkeen löydettiin sinne Moulin Rougelle. Ja siellä oli sitten Starbucks. Me mentiin sinne. Sitten mentiin bussilla lentokentälle. Ja sitten lennettiin Suomeen. Semmoinen matka siis oli takana. Ja tykkäsin tosi paljon. Kannatti osallistua tähän. Mä näytän vielä nopeammin, mitä mä sain sieltä ja mitä mä ostin. Okei, mä en ostanut oikeasti paljon mitään. Vaikka niinku ajattelee, että... mä olin Pariisissa, että sieltähän löytäisi vaikka mitä, niin sit kun meni vähän pieleen toi meidän shoppailu, kun eksyttiin ja tälleen, mutta mä näytän nyt mitä pientä mä sieltä ostin ja sain. Ensinnäkin mä sain niiltä perheeltä tämmöstä, missä keksiä, mä sain valita nää maut itse. Tää on sieltä linnan läheltä, se Chambord oli se linnan nimi. Sitten mä sain yhdeltä niiden sukulaisilta tämmösiä ranskalaisia keksejä. Nää on niinku eri joltain Ranskan alueelta. Tai kyllä. Sitten mä sain sit mun perheeltä myös heti tervetuliaislahjaksi tämmöseen. Eli tää oli siellä mun sängyllä, kun mä tulin. Menin niinku niille. Eli tää on tämmönen Pariisityyny tai Eiffeltyyny. Ja on ihan sika ihana oikeesti. Oli kiva muuten tunkea nää matkalaukkuun. Nää kaikki mun tavarat. Mulla oli matkalaukku ihan täynnä, kun lähdettiin pois. Sitten mitä mä itse ostin sieltä, niin karambaareja. Ne on sellaisia ranskalaisia karkkeja. Tämmösiä ja tämmösiä. Ja mä annan tän toisen näistä mun kaverille tuliaiseksi. Tämä mä varmaan syön itse. Sitten sieltä Pariisista löydettiin tämmönen kauppa kuin Undits. Se oli ihan sikakiva kauppa. Siellä oli niin kuin alusvaatteita, pyjamiaa ja kaikki oleskeluvaatteita. Niin mä ostin tällaiset niin kuin yösortsit periaatteessa. Ja nämä maksoi 10. Sitten sellaisesta kaupasta kuin Jennifer, niin mä ostin tällaisen mustan paidan. Tämä on siis ihan vaan tämmönen musta paita, missä on tollaset olkapäissä tämmöset jutut. Siis Jennifer oli kivoja vaatteita, mutta niissä oli tosi moni semmoinen kuin tyhmä teksti. Mä en tykkää yhtä, jos lukee jotain Friday tai jotain tyhmiä. Niin tää nyt on vaan tämmönen. Maksoi 13€. Sitten mä ostin pari turistijuttua Pariisista, eli magneetin. Magneetti on pakko aina ostaa. Sitten mä ostin vielä taas Eiffeltornin, koska mä halusin tämmöseen mun huoneeseen. Tää on kans semmoisesta turistikaupasta. Me käytiin siis H&M:ssä. Pariisissa ja mentiin H&M:ään, mutta siellä oli niin kalliita me kaikki kaupat, sitten me nähtiin toi, niin käytiin huivuoksi siellä. Niin mä ostin tällaisen pikkulaukun. Sitten mä ostin vielä Kikosta sen kulmakarvajutun, mutta se ei taida olla nyt tässä mulla. Mutta mä en sit ostanutkaan, koska mä ajattelin niin kun, että sit kun mennään takas Suomeen päin, niin mä ostan sieltä Pariisin lentokentältä jotain kivaa. Et mä ajattelin, että siellä on varmaan Victoria's Secret ja tälleen. Siellä ei ollut oikeesti mitään, se oli ehkä 2 kauppaa. Mulla meni vähän noin pieleen noin shoppailujutut. Että ei sit nyt löytynyt niin paljon mitään, mutta ei se haittaa. Joo, mä lopetan tähän ja kiitos kun jaksoitte kattoo. Ja jos olette itse ollut jossain tämmöisessä kansainvälisessä projektissa koulun kautta, niin kertokaa ihmeessä kokemuksia ja moikka!